Tervehdys kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa tänne Ossin leffa-arkistokanavalle ja pitkästä aikaa Ossin leffapäiväkirja videosarjan pariin. En muista, onko siitä nyt 3 viikkoa vai peräti jopa kuukausi, kun viimeinen jakso on tullut. Mutta tosiaan en oo ihan hirveästi kerännyt tässä viime aikoina elokuvia katselemaan. Mä oon katsonut tosi paljon kaikkia erilaisia sarjoja. Nyt ihan tälleen niin kuin viime aikoina mä oon kattonut animea tosi paljon tässä, kun mulla on ollut kesälomaa. Olen suuri animen ystävä, niin sitäkin aina välillä pitää sitten katsoa. Ja sitten mulla on aika paljon tuolla katsomattomissa laatikoissa, katsomattomien elokuvien ja sarjojen laatikoissa paljon just nimenomaan TV-sarjoja ja leffoja, niin niitä alkaa olla jo vähän vähemmän, joten niitä ei ole nyt sitten tullut katsottua niin älyttömästi. Mutta tosiaan sitten kun mulla leffat loppuu tuosta niin kuin mun katsomattomien pinkasta, niin sittenhän mä rupean Ossin leffapäiväkirjassa arvostelemaan Ossin leffapäiväkirjassa teille rakkaille katselijoille siellä. Niin sitten jotain leffoja, mitä mä oon jo aikaisemmin nähnyt, mitä mä sitten tulen katselemaan. Ja tietysti sitten niitä TV-sarjoja pitää sitten teille vähän arvostella myöskin. Mutta mulla on kuitenkin nyt sitten tästä muutaman viimeisen viikon ajalta kerätty leffoja kylläkin. Ja niin, mennään itse asiaan heti ensimmäisenä. Mulla on tässä pieni tämmönen iltaolut tässä, ajattelin juoda sitä tässä samalla, kun teille näistä leffoista päpisen ja hölisen jotakin. Mulla on yksi sarja tai yhden sarjan tuotantokausi tänään arvostelussa noiden elokuvien seassa. Ja se on semmonen sarja, mistä mä olen jo arvostellut 2 ensimmäistä tuotantokautta teille tässä kyseisessä videosarjassa, mitä minä olen tehnyt tässä jo jonkun aikaa. Viime vuoden maaliskuusta asti on tehty Ossin leffapäiväkirja, mutta viime aikoina tai tämän vuoden puolella on tullut paljon vähemmän jaksoja kyllä, koska no, joskus tulee näitä kaikkia aikarajoitteita ja muita, mutta lähdetään nyt itse asiaan kuitenkin. Siinä pienet huikat karkusta ja sitten katsotaan tai puhutaan siitä, mitä minä olen nyt sitten katsonut. Eli ensimmäisenä vuodelta 1965 tämmöinen elokuva kuin Major Dundee, eli Majuri Dundee, niin kuin mä tykkään tälleen suomalaistaan sanoa. Tosiaan joo, siis Sam Peckinpahin ohjaama elokuva. Multa löytyy tästä Arlon Blu-ray. Jotain tarjouksia oli CD-onissa, milloinhan se oli tuossa keväämällä. Sieltä ostin muistaakseni ainakin Arlovin 4K ton Dario Argenton Tenebreen. Ja tämä lähti ja sitten ainakin toi There's Always Vanilla, Giorgio Romero-elokuva. Ei ehkä niin tunnettu, mutta se ei kuulu näihin Romeron kauhuleffoihin, niin ehkä siitä ei tarvii niin paljon sitten hölistäkään. Mutta tästä nyt alkaa olla jo vähän aikaa, kun mä oon tämän kattonut, mutta juoni tälleen tiivistettynä, tai sanotaan nyt alkuun tietenkin, että Herran Jumala, tässä on Charlton Heston, yksi mun suosikkinäyttelijöitä pääosassa, ja sitten toi Richard Harris, eli kahdesta ensimmäisestä Harry Potter-elokuvastakin tuttu Dumbledore, eli Dumbledoren näyttelijä, hän sitten vaihtui. Olikin sitten Azkabanin vangissa, missä se sitten vaihtui, mutta kahdessa aikassa Harry Potterissa Richard Harris näyttelee Dumbledorea, mutta kyllähän Richard Harris on näytellyt vaikka missä muussakin elokuvassa, että ihan siis tämmöinen niin kuin klassikko elokuvanäyttelijä kyllä ehdottomasti. Mutta joo, siis Charlton Heston näyttelee tämmöistä Majuri Dundeeta, eli Major Dundeeta, Pohjoisvaltioiden tämmöistä majuria, joka on saanut sitten tämmöisen, niin kuin, sijoittako tämä nyt jotenkin niin kuin sisällissodan loppuvaiheille, joku tämmöinen muistikuva mulla siitä on. Mutta tämä Charlton Hestonin näyttelemä Majuri Dundee, niin hän on saanut vähän tämmöisen niin kuin paskapesti niin sanotusti, että hän on joutunut tämmöiseen niin kuin vankileirille niin kuin johtajaksi, eli hän on sitten siellä se ylin hefe niin sanotusti. Ja sitten tässä on tämmöinen kuvio, että jotain, oliko apassi-intiaaneja vai mitä
jotain kuitenkin natiiviamerikkalaisia sitten siellä riehuu ja tappaa näitä amerikkalaisia ihmisiä sitten. Ja tässä menee sitten vähän niin kuin majurilla kusi sukkaan, että mitäs vittua me nyt tehdään tämän homman kanssa. Ja oli vaan tässä joku semmoinen asetelma, että vähän niin kuin pohjoisvaltioiden armeija katsoo silleen, että joo, ei tämä nyt niin kuin sun hommassa ole hoitaa, että tai jotain vastaavaa tällaista näin, että älä sä nyt lähde niin kuin omine päine sinne niitä apasseja sitten niin kuin jahtaamaan. Ja pitää muuten mainita, että James Coburn näyttelee kanssa tässä semmoista jäljittäjää, jos mä nyt oikein ymmärsin, semmoinen niin kuin ei kuulu tähän pohjoisvaltion niin kuin joukkoihin ja näin, mutta on kuitenkin niin kuin avustaa näissä niin kuin intiaanien jäljittämisessä ja muussa tämmöisessä. Ja sitten kuitenkin Charlton Heston on sit sitä mieltä, että perkele, että nyt pitää lähteä pelastamaan niin kuin muutamat lapset sitten näiden apassien kynsistä, että jos mä nyt oikein muistan, että ne oli apasseja. Mun mielestä ne oli apasseja. Mutta niin, että apassit on murhannut ja tappanut jonkun kyläläisen ihmisiä ja sitten ne on kaapannut ne lapset. Eli tässä on vähän tämmöinen John Waynein Etsijät niin kuin asetelma. Se on muuten itse asiassa hyvä jenkkivesterni. Mä en ehkä niin paljon näistä John Wayne-westerneistä välitä, mutta The Searchers on kyllä hyvä elokuva, eli Etsijät näin suomalaista. Mutta siis joo, sitten tämä majuri Dundee tajuaa, että hänen pitää nyt hommata sitten jotakin niin kuin tämmöistä vähän vapaaehtoista porukkaa. Niin kuin tämmöinen pieni niin kuin ragtag-palkka-armeija pitää hommata, että se saa sitten porukkaa lähteä sinne niin kuin tälle lasten pelastusreissulle ja jahtaamaan näitä apasseja sitten. No, sitten kun se on palkanut kaikki juopot ja muut tämmöiset niin kuin karjavarkaat, mitä nyt tämmöistä roskasäkkiä nyt sitten tohon aikaan on ollut, niin sitten se tajuaa, että se tarvii vielä lisää miehiä ja se päättää sitten, että hän ottaa noita etelävaltiolaisia vankeja sitten, niin kuin sisällissodan vankeja ottaa mukaan ja Richard Harris näyttelee sitten tämmöistä, oliko se joku kapteeni vai mikähän se nyt on, täällä se varmaan lukee, no tää lukee vaan, ootas nyt, lukeeko se nyt täällä? Ja ihan sama kuitenkin, Captain Ben Tyreen, joo, se näyttelee kapteeni Ben Tyreeniä tämä Richard Harris, joka on siis, niin kuin mainitsin jo, etelävaltioiden kapteeni, ja se sanoo sitten periaatteessa tälle kapteenille, eli Richard Harrisille ja sitten sen niin kuin näille sotilaille, että ketkä on niin kuin vankina siellä pohjoisvaltioiden vankileirillä, että jos teistä lähden mukaan, niin sitten hirttopuu on niin kuin seuraava osoite sitten. Ja no, sittenhän ne lähtee kimpassa, siellä on kaiken maailman sakkia sitten, sekalaista sakkia, muun muassa sitten nämä etelävaltiolaiset ja pohjoisvaltiolaiset sotilaat sekaisin. Ja hyvin pitkälti elokuva rakentuu sille niin kuin niiden semmoiselle vastakkainasettelulle, että ne joutuu nyt yhdessä toimimaan ja pelastamaan niin kuin amerikkalaisia lapsia ja mennä tappamaan sitten tämmöiset murhanhimoiset intiaanit, sitten apassit sinne johonkin, mihin ne nyt sitten ikinä on painukkaan. No, tässä matkan varrella sitten nämä onnistuu suututtamaan ranskalaiset sotilaatkin ja sitten Ranskan armeijan, joka operoi sitten kanssa tuolla, onko se sitten jossain Meksikon alueella vai missä ne sitten on. Mutta kuitenkin Ranskan armeijan kanssa niillä tuli jotain kähinää sitten tässä. Ja sitten kun ne loppuviimein saa sitten tämän heidän missionsa hoidettua, eli saa sitten nämä lapset pelastettua ja nämä apassit sitten lahdattua, niin sitten joutuvat vielä vähän ranskalaisten kanssa siinä kähisemään. Mutta tosiaan elokuva rakentuu ehdottomasti Richard Harrisin ja Charlton Hestonin väliselle niin kuin tämmöiselle niin kuin heidän hahmojen vastakkainasettelulle ja sille, että kuinka toinen niin kuin etelävaltion komentaja haluaa sitten ottaa pohjoisvaltion komentajalta käskyjä vastaan. Ja sitten tässä on just kaikkea tämmöistä, että joku etelävaltiolainen niin kuin sotilas tekee jotain, että se tyyli pakenee jostain taistelusta ja sitten Charlton Heston tulee paikalle silleen, että joo vittu, että sä pakenit sieltä taistelusta, että sua kohdellaan samalla tavalla kuin mä kohtelisin näitä mun omia sotilaita, että sut tapetaan, niin kuin, että telotetaan. Ja sitten se alkaa jotain silleen, että joo vittu, en mä niin kuin, jotain änkyttämään siinä sitten
Niin sitten Richard Harrisin näyttelemä tämä kapteeni Tyreen, niin se sitten itse ampuu sen oma sotilaansa sitten siihen. Se on hieno kohtaus kyllä mun mielestä. Ja tota, niin, mitähän mä tästä nyt sitten sanoisin muuta. Ihan tämmönen niin kuin ok, tää on näitä semmosia jänniä westernejä, niin kuin, missä niin kuin, siis tää on niin kuin periaatteessa western-elokuva, mutta sitten tää kuitenkin sijoittuu sinne niin kuin sisällissotaan, sisällissodan aikaan, hahmot on niin kuin näitä sotilaita ja niin edespäin. Ja joo, tästä tulee jossain vaiheessa semmoinen tosi turha juonikuvio, että nämä rakastuu samaan muijaan sitten, tota niin, että niin kuin sekin vielä. Ne menee sinne johonkin, onko se joku meksikolainen kylä sitten, missä ne ranskalaiset sitten on ottanut vissiin vallan. Ja ne häätää ne ranskalaiset sotilaat pois sieltä meksikolaista kylästä. Ja sitten siellä on joku nainen sitten, ja sitten nämä molemmat Richard Harris ja sitten Charlton Heston rakastuu siihen. Ja siitä tulee vähän semmoista, no, mun mielestä ehkä tämmöiseen Sam Peckinpah-leffaan niin kuin turhaa paskaa mun mielestä, että joo, en mä tiedä. Mutta siis tämän elokuvan taustat on ihan jännät, ainakin mitä ymmärsin, niin tota, Sam Peckinpahihan oltiin jo niin kuin potkimassa tästä leffasta pihalle, että se on ylittänyt joku budjetin ja kaikkea tämmöistä. Ja Charlton Heston oli sitten, hän tykkäsi Peckinpahin työstä, niin se oli silleen, että joo, mä en ole tässä leffassa sitten, jos toi Peckinpah ei ohjaa tätä loppuun. Ja muistaakseni Charlton Heston niin kuin lupautui sitten, että hän voi ilmaiseksi näytellä tässä leffassa sitten loppuviimeen, tai sitten jollain pienellä nimellisellä summalla, mutta sellainen, että hän ei tarvitse palkkiotaan tästä, että nyt ollaan tekemässä helvetin hyvää filmiä, että nyt ei ruveta sotkemaan tätä millään ohjaajan vaihtamisella ja muulla vastaavalla. Mutta en muista, mikä tämän leffan budjetti nyt oli, mutta kuitenkin ihan kelpo siis Peckinpah-leffa, mutta ei kyllä parhaimpia, mitä olen nähnyt. Ja mulla on aika monta niin kuin Sam Peckinpah-leffaa kyllä katsomatta, että mitä pitäisi nähdä. Mutta oli mulla tästä jotain muistiinpanojakin, ehkä kaiketi. Richard Harris ja Charlton Heston kantaa koko hommaa. Se on just näin, että niin kun, jos ne ei tässä niin kun, olisi koko ajan niin kun, napit vastakkain, niin tämä olisi aika paljon tylsempää. Hyvä kohtaus, missä etelävaltiolainen joutuu teloitetuksi. No, tämä just selitin tässä, että mun mielestä se oli ihan niin kun, näille hahmoille hyvin ominaista, että niin kuin, että joo, Charlton Heston on silleen, että siitä jostain etelävaltion sotilaasta, joka on siis sen Richard Harrisin alaisena, niin se on silleen, että joo, että sut telotetaan ja tälleen näin. Sitten kun se alkaa jotain siinä, niin kuin, että se tilanne alkaa menee vähän niin kuin kiusalliseksi sille Richard Harrisin näyttelemälle kapteeni Tyreenille, niin se päättää sitten itse niin kuin ampua sen oman sotilaansa ja pitää niin kuin oman kunniansa ikään kuin siinä, että joo, että hän on kunnian mies, vaikka me olemme vihollisia, niin me voimme arvostaa toisiamme tälle. Ja sitten siinähän se lupaa just silleen, että joo, että sitten kun tämä missio on ohi, niin vittu mä täpän sut saatanan majuri dundee. Niin kuin. No, en paljasta, mitä lopussa nyt sitten tapahtuu siinä ihan lopussa, mutta kuitenkin uhkailee siinä sitten, että minä tapasin. Näin. Mutta vähän tämä ehkä niin kuin kokonaisuutena ehkä vähän laahaa silleen omalla tavalla, että tässä olisi voinut olla jotain, tässä olisi voinut rakentaa paljon enemmän niin kuin ympärille jotakin, että mä niin kuin tavallaan näen tässä semmoisen niin kuin hyvät, pahat ja rumat elokuvan niin kuin semmoisen eeppisyyden, niin kuin sen rungon ja potentiaalin siinä, mutta se ei niin kuin, sitä ei ole vaan käytetty mun mielestä. Että tässä olisi voitu mennä ehkä vähän semmoiseen niin kuin enemmän ehkä semmoisen niin kuin sliisimpäänkin suuntaan omalla tavallaan, mutta ehkä tämä kuitenkin kallistuu, vaikka kyllä tässä semmoinen Peckinpahilaisuus näkyy, että tämä nyt ei mikään semmoinen niin kuin klassinen niin kuin jenkkivestern iloittelu, mutta siis kuitenkin niin kuin olisi voinut ehkä niin kuin kallistua enemmän sinne niin kuin semmoisen Carlos Paketti-westernin suuntaan, mutta en mä tiedä, mä annan tälle arvosanaksi 6/10, mun mielestä se on tälle ihan ok, ihan kelpo tommoseksi elokuvaksi, mitä se niin kuin oikeastaan täytyykin olla, että ei siitä sen enempää. Mennään eteenpäin, eli tota, sitten hypätäänkin vuoteen 2006, ja sieltä löytyy tämmöinen elokuva kuin Southland Tales, mitä tota, tähdittää sitten Sarah Michelle Gellari, Dwayne Rock Johnson ja sitten toi Sean William Scott. Joo.
Okei, tää oli näitten tota... Eiku, kenen leffa tää nyt oli? Vitsi, kun tää on niin pienellä lukee ihan oikeesti. Vanhan sitä katselee täällä. Lukeeks tossa Richard Kelly? En mä tiedä, siis... Täh. No joo, mä en jaksa alkaa tihrustelemaan. Tää on oikeesti tosi niin kuin kapeeks puserrettua toi takakansi teksti noitten kredittien osalta, joten... Joo. No, anyway, Southland Tales. Kun tää tuli, niin tää ilmeisesti Cannesissakin voitti jonkun palkinnon ja niin edespäin. Niitä on tää Donnie Darko-elokuvan tekijältä. Mä en oo kyllä Donnie Darkoa tota niin nähnyt, mutta kuitenkin. Southland Talesin kattelin ja juoni on oikeastaan niin kun käytännössä se, että Dwayne The Rock Johnson, tai mä sanon vaan The Rock. Joo, The Rock näyttelee näyttelijää. Näyttelee tämmöistä näyttelijää, joka on yhdessä jonkun kongressin edustajan tyttären kanssa. Ja sitten se herää jostakin aavikolta ja ihmettelee, että mitä se tekee siellä. Ja sitten erilaiset tahot ihmettelee, että mitä hemmettiä toi The Rock nyt tuolla heiluu. Ja mun täytyy kyllä nyt sanoa, mä sanon ihan suoraan tässä, että nyt kun mulla on liian pitkä aika siitä, kun mä oon kattonut tän, niin mä en oikein niin kuin muista kaikkia niitä yksityiskohtia tästä elokuvasta. Että mitä niin kuin, mikä tää niin kuin juoni varsinaisesti tässä niin kuin oli. Mutta siis jostain ihmeen niin kuin energiatuotannosta tässä niin kuin käydään sitten jotain kilpailua, että joku yritys on keksinyt jonkun tavan kehittää semmoista loputonta energiaa, että voidaan elää ilman sähköä ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten tämä sijoittuu niin kuin Kaliforniaan ja niin kuin Yhdysvalloista on tullut joku tämmöinen niin kuin terroristi niin kuin uhkien takia, niin siitä on tullut tämmöinen niin kuin tosi suljettu niin kuin yhteisö, siis sillä tavalla, että siellä kaikki osavaltioiden niin kuin välille tarvitsee joku viisumit, että ne voi mennä osavaltiosta toiseen ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten tässä on Justin Timberlake, on joku ihme, tämmöinen jonkun Lähi-idän sodan joku veteraani, joka toimii sitten osittain kertoja äänenä tässä. Ja sitten tässä on, niin kuin, tässä on joku tämmöinen ihme, mikähän se yritys nyt oli. Tämmöinen joku yritys, mikä pystyy niin kuin vakoilemaan käytännössä melkein ihan kaikkia tai jotain tämmöistä, että ne niin kuin tietää, missä kukakin menee ja niin edespäin. Ja sitten tässä on tämmöinen niin kuin kapinallisporukka, joka sitten yrittää pistää niin kuin kapuloita rattaisiin niin kuin, tämmöiselle niin kuin vähän isoveli valvoo -meiningille ja kaikkea tämmöistä ihmekamaa. Ja sitten tässä on joku tämmöinen juttu, että täällä The Rockilla, tämän hahmolla, niin silloin joku, se on tehnyt joku elokuvan käsikirjoituksen. Yhdessä tämän Sarah Michelle Gellarin näyttelemän tämmöisen aikuisviihdetähden kanssa. Ne on tehnyt joku elokuvan käsikirjoituksen, joka sitten tulee olemaankin niin kuin, realismia, niin kuin sitten, että tulee joku maailmanloppu ja jotain tämmöistä. Siis täytyy sanoa, että tämä täytyy katsoa kyllä jossain vaiheessa uudestaan. Ja nyt kun mä niin kuin oikeasti yritän miettiä, että mitä vittua tässä leffassa tapahtuu, niin sitten on vaan niin kuin, hei, jos joku nyt odotti ihan hirveästi tältä arvostelulta, niin sorry, my bad, mutta siis niin kuin, mä en muista tästä oikeasti paljon paskaakaan nyt, että just tällä hetkellä. Että kun siitä on jo jonkun aikaa, kun mä tämän katoin. Tämän takia Ossin leffapäiväkirjoissa ei pidä olla pidempiä taukoja kuin 2 viikkoa, että juuri tämän, just tämän takia, että sitten on silleen, että hetkonen, mitä tässä nyt sitten tapahtuu, mutta sitten Sean William Scott on joku tämmöinen poliisi, jolla on kaksoisveli, ja sitten ne vaihtaa niin kuin paikkoja, että se toinen sitten, sen kaksoisveli, joka ei ole poliisi, niin tekeytyy hänen veljekseen, joka on poliisi, ja että se voi tehdä jotain näitä niin kuin vastarintaliikkeen näitä juttuja ja kaikkea tämmöistä. Ja hirveä määrä cameoita, kaikkea. Mä vaan muistan, että tässä oli paljon cameoita. Okei. Okay. Mitähän mulla on muistiinpanoja tästä? Kummallinen tämä The Rockin käsijuttu, kun hän hermostuu.
Joo, siis silloin joku tämmönen, The Rockin hahmolla on siis niinku semmonen joku, että se alkaa niinku tekee semmoista... Se on niinku se selkeästi laitettu tämmönen vähän niinku quirky move sillä niinku, että joo, että hei, te, luodaan vähän persoonaa tälle sun hahmolle, että kun se hermostuu, niin se alkaa vetää silleen. Justin Timberlake vähän ärsyttävä tässä. Joo, mä en oikein tykännyt Justin Timberlakeista tässä leffassa kyllä ollenkaan. Se, sen minä muistan kyllä, että se oli vähän semmonen... Osaan arvostaa elokuvan outoa menoa, mutta ei tämä mitään ihmeellistä ole. Niin. Siis juuri näin. Siis tämä on varmasti tarkoituksellakin tehty vähän tämmöiseksi, niin kuin, että tätä pitää oikeasti kunnolla ajatuksella katsoa. Ja sen takia tämä kyllä mun täytyy katsoa uudestaan tämä, että mä niin kuin, muistin virkistämiseksi jossain vaiheessa, että mitä tässä niin kuin oikein tapahtui, että tarkastella tätä nyt sitten vähän uudella silmällä ja näin. Mutta joo. Se kuvastaa tätä leffaa kyllä parhaiten, että tämä on outo. Tässä tapahtuu kaiken maailmasta semmoista epäkonventionaalista juttua. Ja sitten yhtäkkiä saattaa tulla joku musikaalinumero. Oliko tässä nyt yksi musikaalinumero, mutta siis yhtäkkiä tulee vaan musikaalinumero. Silleen niinku out of fucking nowhere. En mä tiedä, onko Justin Timberlake ollut siellä silleen, että hei, mä haluan vetää joku musikaalinumero, kun tää on tämmönen vähän kummallinen leffa ja tämmöstä näin. Niin en mä tiedä, mutta siis... Joo, Los Angeles 2008. Southland Tales on mustan huumorin sävyttämä futuristinen tutkielma, joka tapahtuu 3 päivän aikana samalla kun kaupunki on sosiaalisen, taloudellisen ja ympäristöllisen tuhon partaalla. Joo. Elikkä niinku... Sitten tässä oli kaikkea, että tässä puhuttiin jostain epäonnistuneesta ydinkokeesta, että jotkut jenkit on vahingossa ydinohjuksen räjäyttänyt jossain Texasissa ja siellä on ollut kaikkia perheitä. Kaikkea tämmöisiä. Nämä on näitä asioita, mitä mä oikeasti muistan tästä leffasta. Ja sitten... Mun mielestä ne, niin kuin aika moni näistä näyttelijöistä on jotain niin kuin koomikoita. Mulla tuli semmoinen fiilis, niin kuin, että hetkinen, että onko näitä niin kuin vanhoja Saturday Night Live-näyttelijöitä tai jotain vastaavaa. Tai semmoista niin kuin samaa komediaporukkaa. Jotenkin tämmöinen. Mutta joo, ihan sama. Mun viimeinen kommentti tästä, muistiinpano tästä elokuvasta oli Christopher Lambert. Niin, Christopher Lambert näyttelee tässä semmoista asekauppiasta. Joo, se on muutamassa kohtauksessa tässä elokuvassa ja se on ihan fine, ei mitään. Christopher Lambert on aina loistava kyllä. Ja nice touch niin kuin elokuvan kästäjältä, tai se voi varmaan ohjaajankin toive ollut, että hei, meidän pitäisi olla Christopher Lambert tähän elokuvaan. Nice touch. Mä annan tälle myöskin 6/10, että... Niin kuin sanoin, mä osaan arvostaa tämän elokuvan sitä semmoista outoa lähestymistyyliä ja niin edespäin. Mutta niin kuin, ei tässä, mä en nähnyt tässä mitään semmoista niin kuin ihmeellistä. Että, joo. Ja sitten tässä oli just joku tämmöinen kiristysjuttu, ja jotain, että kiristeistä kongressimiestä, että kun tulee vaalit, niin joo hei, että tiesitkö, että sun vävypoika, niin se onkin tuolla jonkun porno-tähden kanssa. Sarah Michelle Gellarin kanssa pyörii tuolla jossain ja hengailee sen kämpillä ja kaikkea niin kuin tämmöistä just. Niin kuin, en mä tiedä. Sanotaan nyt näin, että ensimmäisellä katselukerralla vaikea tulkintainen elokuva. Siis niin kuin tälleen nyt varsinkin, kun mä mietin sitä noin 3 viikon jälkeen, kun mä oon kattonut ton leffan. Niin... Joo. No, mutta niin kuin mä sanoin, my bad. Olen pahoillani. Mennään nyt Herran Jumala eteenpäin. Sitten elokuva, mistä mulla nyt loppuviimein ei ole ihan kauheasti mitään silleen sanottavaa, mutta vuodelta 1980 David Lynchin ohjaama Elefanttimies. Ja tässä sitten pääosa näyttelee John Hurt ja sitten toi Sir Anthony Hopkins. Tässä oikein lukeekin. Sitten tässä on toi John Gielgud ja Anne Bancroft on kanssakin tässä leffassa. Ja No, Elefanttimies kertoo sitten tämmöisestä sirkusfriikistä, tai tämä alkaa sillä, että tämä kyseinen elefantti, John Hurtin näyttelemä Elefanttimies on tämmöinen sirkusfriikki. Sitten sillä on semmoinen vähän niin kuin tämmöinen ilkeä freakshown pitää, joka sitten pitää sitä huonoissa oloissa ja ruokkii sitä jollain paskalla. Ja, siis ei pidä sitä oikeastaan edes ihmisenä ja näin. No sitten Anthony Hopkins, hän on tämmöinen lääkäri, joka sitten niinku
eräänä iltana sitten, kun on show ollut, niin kun tämä show on päättynyt, niin hän on kiinnostunut tästä elefanttimiehestä ihan niin kuin tälleen tieteellisessä mielessä. No sitten se pääsee näkemään tämän elefanttimiehen ja tässä itse asiassa vähän niin kuin pikkasen vähän niin kuin pidätellään sitä, että tässä ei näytetä sitä ihan heti tätä elefanttimiestä, että miltä se näyttää, että sitä koitetaan tässä leffassa vähän build-upata sitten näytetään myöhemmin, että niin kuin katsojallekin, että miltä tämä elefanttimies näyttää. No, sitten Anthony Hopkinsin näyttelemä lääkäri saa semmoisen idean, että jos hän saisi niin kuin tutkia tätä, että voitaisiin tehdä joku tämmöinen vähän niin kuin järjestely tässä näin. Ja se sirkusäijä on sitten, joo joo, tehdään vaan. Ja sitten se vie sen sinne sairaalaan ja siellä se alkaa sitten tekemään tutkimuksia ja alkaa näyttämään sitten vähän niin kuin muillekin lääkäreille niin kuin tämmöisen, niin kuin lääketieteellisenä niin kuin poikkeamana sitten, että kattokaa nyt tätä äijää, että tämä näyttää tältä. Ja tätä, täällä on tämmöistä vikaa ja tämmöistä vikaa niin kuin kropassa ja näin ja sitten just jotain, että tästä sitten, kun hänellä on tämmöinen juttu, niin häntä kutsutaan elefanttimieheksi ja näin. Ja sitten se kulkee tämmöinen pussi päässä ja takki päällä sitten pitkälti tässä leffassa ja niin poispäin. Mutta sitten tämä sirkusäijä haluaakin sitten niinku takaisin, että perkele, sä oot mennyt varastamaan tämän mun niinku friikki, se on yhden tähdistä, että nyt tänne takaisin heti ja näin. Ja siitä tulee sitten vähän kinastelua sitten tämän Anthony Hopkinsin ja sitten tämän sirkusäijän välillä. Ja sitten Anthony Hopkins on niinku ehdottomasti sitä mieltä, että vittu, tämä on ihminen, että ei tätä voi vaan niinku pitää tälleen niinku friikkisirkuksessa niinku vasten tahtoa tai kohdella sitä kuin jotain eläintä, että tämä on kuitenkin ihminen ja näin. Ja sitten tämä elefanttimies ei, niinku, se ei osaa puhuakaan eikä mitään, koska silloin niinku jotenkin se ei ole luonnollisesti oppinut niinku, kommunikoimaan tälleen, koska silloin jotain vaivoja ja tämmöisiä näin. Tai paljonkin kaikkia ruumiillisia poikkeumia. Ja sitten se oppii vähän puhumaan tässä ja näin. Ja sitten alkaa tämmöinen niin kuin ihmistämisvaihe tässä niin sanotusti. Eli tämä elefanttimies saa sitten oman kämpän ja niin kuin kaikkea tämmöistä. Ja Anthony Hopkinsin näyttelemä lääkäri yrittää saada hänet niin kuin sitten yhteiskuntaa niin kuin, silleen niin kuin sisälle kiinni, että hei, susta voi tulla tämmöinen ihan itsenäinen ihminen ja näin. Mutta se ei kuitenkaan sitten, elefanttimies ei ole kuitenkaan selvillä vesillä, vaan sitten kaikki tämmöiset niin kuin naapuruston juopot ja muut tämmöiset sitten, niin kuin, ketkä niin kuin tietää tästä elefanttimiestä, niin ne osaa sitten ottaa siitä vähän niin kuin ilon irti sitten, että joo, että hei, että mennään sinne sen kämppään, että niin kuin viedään, niin kuin pari tyyppiä on siinä sille, että joo, tehdään bisnestä tällä, että vie, niin kuin pyydetään rahaa niin kuin kaikilta ihmisiltä niin kuin täällä baarissa, että viedään sitten, niin kuin näytetään niille, että missä elefanttimies asuu ja kaikkea tämmöistä. Sitten ne just menee sinne sen kämppään vaan niin kuin riehumaan ja joo joo, kattokaa millainen friikki tämä äijä on. Ja naiset on silleen niin kuin pelkää sitä ja kauhean näköinen mies ja sitten ne juottaa sille tyyli jotain viinaa ja kaikkea tämmöistä. Ja niin kuin rääkkää sitä vähän aikaa ja lähtee sitten vaan menemään. Niin kuin tämmöistä. Ja sitten tämä elokuva on tarina sisäisestä kauneudesta, hyvin tämmöinen klassinen, niin kuin, miten se sanois? Niin, klassinen, aika semmoinen niin kuin kliseinen tarina sisäisestä kauneudesta. Eli ihminen, vaikka hän on päältä ruma, niin hän voi sisältä olla kaunis ja niin edespäin. No, tämä elokuva nyt silleen niin kuin tarjoaa sieltä täältä ihan hyviäkin kohtauksia ja näin, mutta tämä on vähän semmoinen, niin kuin, tälleen karastuneelle silmälle, niin tämä on vähän semmoinen niin kuin nehty filmi jo. Se, minkä takia mä oon ostanut tämän, on ehdottomasti ohjaajan nimi, eli David Lynch. Mä olen David Lynchin takia tämän hommannut, ja David Lynchit pitää kyllä kaikki olla jossain vaiheessa itsellä hyllyssä. Ja ei tämä missään tapauksessa olisi huono elokuva. Tämä on vaan ehkä vähän semmoinen, niin kuin, että okei, taiteelliset pisteet tämä elokuva saa niin kuin 5 tähteä, niin kuin tyylikäs elokuva näin. Mutta jotenkin silleen vähän niin kuin omalla kohdalla oli silleen, että no, tämä nyt on tämmöinen niin kuin pitkä draama-elokuva, mikä ei ehkä se niin kuin meikäläiselle ominaisin juttu ole.
älkää ymmärtäkö väärin, on paljon draama-elokuvia, mistä mä tykkään tosi paljon, mutta tää nyt ei ehkä nyt ollut just niitä, että niin kun tässä olisi voinut tapahtua enemmän mielenkiintoisia asioita. Ja vaikkakin mä tykkään siitä kohtauksesta, missä katsojalle näytetään elefanttimies ensimmäistä kertaa, niin mun mielestä sitä oltaisiin voitu pitkittää vielä pidemmällä tässä leffassa, että hei, säästellään sitä niin sanottua lainausmerkeissä sitä elokuvan hirviötä, eli tota, niin kun tämä nyt on tämmöinen vähän niin kuin monster-like tota, niin ihminen, tämä elefanttimies, niin sitä olisi voinut ehkä vähän säästellä silleen niin kuin pidemmälle, että niin kuin vanhoissa mustavalkoelokuvissa, niin hirvieelokuvissa, niin hirvietä useasti säästeltiin sinne loppua kohden enemmän, että näytetään sitä sitten ihan lopussa vastaan. No yleensä on budjettisyistä. Nykyäänhän kaikki monsterit lävätään niin kuin nykypäivän elokuvissa heti ruudulle, kun voidaan tehdä CGI-nä kaikki hienot jutut ja kaikki tämmöiset paskat, niin sitten lyödään ne vaan siihen heti ruudulle ja sitten häviää se semmoinen, niin kuin, mikä olisi oikea termi, mutta häviää semmoinen niin kuin jännitys ja ehkä semmoinen jopa illuusio siitä, niin kuin, koska elokuvan aikana kerkeä, jos on joku hirviö, sitä hirviöstä näytetään ihan pieniä pätkiä, joku vaikka koura raapasee jotain ihmistä tai siitä hirviöstä puhutaan tai se vaan niin kuin tunnet sen läsnäolo, tai sä tiedät, niin kun sä et näe sitä siinä valkokankalla, mutta sä tiedät, että ne elokuvan hahmot tietää, että joku muu on läsnä, niin semmoinen fiilis ehkä vähän häviää niin kuin nykypäivän hirviöelokuvissa, mutta en mä puhu niistä nyt enempää. Mustavalkoinen elokuva tämä, ja mun mielestä tämä mustavalkoisuus on ihan ehdottomuus tälle elokuvalle. Ehkä sitäkin kautta mulla tuli semmoinen fiilis, että tässä ehkä on pieni semmoinen niin kuin kunnianosoitus niin kuin jollekin semmoisille mustavalkoisille universaalin vanhoille kauhuklassikoille, missä on ehkä vähän tämmöinen väärin ymmärretty hirviö, eli niin kuin joku Frankensteinin hirviö. Niin, siis tämä ensimmäinen Frankenstein-elokuva. Niin, siinähän hirviö on niin kuin tämä tohtori Frankenstein luo tämä Frankensteinin hirviö, ja Frankensteinin hirviöstä tulee tämmöinen niin kuin väärin ymmärretty ulkomuotonsa puolesta ja näin. Niin, tässä on ehkä vähän haettu jotakin semmoista mahdollisesti, en tämän elokuvan taustasta sen enempää tiedä, mutta kuitenkin ihan siis todella tyylikäs elokuva ja mustavalkoisuus on niin kuin todellakin tälle ehdottomuus. Tässä lukee tosi tarina rohkeudesta ja itsekunnioituksesta. Joo, kyllä. Katsotaan mitä muistiinpanoja mulla siitä nyt on. Joo, mustavalkoisuudesta puhuinkin jo. Leffa syyllistyy vähän turhiin kliseisiin. Niin, no siitäkin mä jo mainitsin, että vähän semmoinen Anthony Hopkins on hyvä. Sir Anthony Hopkins. Mä annan tällekin 6/10 arvosanaksi. Turha mulla on siitä sen enempää läpistä. Nyt menemme eteenpäin tässä videossa. Sitten mä katselin Perkule. Katselin 2007 vuodelta Jopet Show 3. Joo. Okei, Jopet Showtahan me ollaan tässä katsottu. Tai mä olen katsonut 2 seasonia. Ja mä en nyt oikein muista, mitä arvosanoja mä nyt oon antanut Jopet Show 1 ja 2 seasonille. Mut mulla on semmonen muistikuva, että 1 season oli aika semmonen ja se 2 season oli vähän parempi. Tämmönen muistikuva mulla nyt on. Tää 3 seasoni sen sijaan mun mielestä niinku lässähtää taas. Että alkaa niinku olemaan omalla tavallaan vähän niinku jopa osittain niinku tuskaa saakin katsoa. Et selkeästi tää niinku Jope-huumori ei oo ihan sitä mun huumoria. Kyllä mä näen ihan siis vaan Jopen takia pidän tuolla hyllyssä, säilytän nää kyllä sitten, kun olen nämä kaikki katsonut. Mutta mä tykkään Pulkkisesta, mä tykkään Kummelista, mä tykkään jossain määrin siis Pulttiboissista, mä tykkään, eli okei, joku Pulttibois on menettänyt niinku, se ei ole niin hyvä enää. Mä tykkään Studio Julmahuvista, mä tykkään kaikista tämmöisistä. Mut Jopet Show on jotenkin vähän niinku tämmöstä niinku, en mä tiedä, siis se on vaan niinku Jope. Ja sitten se heittelee jotain, se keksii jonkun hahmon, se puhuu hassusti, tai sitten se nauraa, tai sitten se
selittää jotain juttuja, ja ne on tosi niin kuin hitti- tai hutikamaa aina Jopella. Siis joku, hei, mikä, jakomielitautinen Risto. Ehdottomasti Jopen niin kuin tämmönen niin kuin klassikko sketsihahmo. Niin se tekee paluun tässä. Se on niin kuin aivan siis loistava. Tykkään jakomielitautisesta Ristosta. Kun rahat menee Bosnia-Herzegovinaan ja niin edelleen. Mihin nämä rahat menee? Joo, nämä menee lapsille Kiinaan viinaan. Kiinan viinaa. Joo. En rupea sitä imitaatiota nyt tekemään, mutta kuitenkin. Sitten tässä on poliisit Rane ja Rane. Joo. Nämä niin kuin gay-poliisit, tai ainakin annetaan ymmärtää, että nämä on tämmöisiä gay-äijä. Se on hauska bitti kyllä mun mielestä, kun on niin miesmäisiä poliiseja olevina, ja sitten se yksi vankila kundi aina sitten heittää jotain, että no onko tuossa nyt mitään järkeä tuossa hommassa, nyt oot molo hiljaa. Se on hauskaa. Ja tota, mä tiedän, että tämä rekkakuski äijä, tämä joku Lapista tullut joku poroukko, mä tiedän, että se on varmasti niin kuin monien suosikki, koska mä oon kuullut, että hirveän monet aina niin kuin nauraa silleen ja on silleen, joo, se on vitu hauska. Mä en näe siinä mitään hauskaa. Se tulee skootterilla ajaa siihen satamaan, selittää jotain paskajuttuja. Joo, mun pitää olla Antwerpenissa tai jossain kohtaa, ja sit se lähtee. Sitten mä oon silleen, niin kuin, menee ohi. Ja sitten kun tässä on myös Mika Räinä ja sitten Jukka Toivonen mukana tässä kolmosseasonilla. Itse asiassa toi Miia Nuutila tulee vasta nelosseasonilla, mutta se on tässä samassa boksissa. Niin tota, niillä on sitten aina tämmösiä niin kuin kaksistaan tämmöisiä ihan lyhyitä skittejä saattaa olla. Niin jos mä muistan sitten, joku semmoinen hissijuttu oli ihan ok, missä ne oli jossain ykköstä ja kakkosseasonilla. Tässä kolmosseasonilla on joku juttu, missä ne on niin kuin, se toinen kertoo sille toiselle aina, että joo, harmittaa nyt, kun tota niin, jotain, meni autorikki tai jotain. Niin se toinen on vaan silleen, se on minun syy. Se on minun syy. Niin kuin silleen, että joo, harmittaa, kun maailmanloppu tuli tai jotain. Joo, se on minun syy. Niin kuin se toinen vaan vastaa aina kaikki, se on minun syy. Niin, vaikka ne on ihan lyhkäisiä skittejä, niin se alkoi, niin kuin, se kävi oikeasti niin kuin pitkästyttäväksi jo kyllä. Siinä niin kuin seasonin mittaan, kun aika silleen tiuhaan tahtiin katselin nämä. Ja siis niin kuin, onneksi se vitun vissymies ei tehnyt paluuta. Se oli ihan vitun perseestä. Ja siis, joo, anteeksi, jos näin toi oikeasti niin kuin joidenkin suosikkihahmoja, mutta niin kuin mä sanoin, jo pelaan hittejä ja huteja. Sitten tässä on joku ruotsalainen korttihuijari ja niin semmoinen puhuu vähän huono suomen ruotsia, joo, tälleen näin, niin kuin niskäsketseessä ei ole mun mielestä ollut mitään hauskaa. Se kusettaa kahta äijää, tai se opettaa niille kortin pelaamista ja kusettaa vähän niitä. Ja sit sieltä tulee joku muija, jonka nimi on joku, en muista mikä. Joo, se on Anja, se on mun siskon äiti, ei sitä tarvi katsoa ollenkaan. Ja jotain, niin kuin, se oli ainoa hauska juttu niissä. Et joo, se on mun siskon äiti, sitä ei tarvi katsoa ollenkaan sen enempää sitten. Kun se tuo niille jotain juomaa, viinaa pöytää tai jotain. Se on niinku, se, siinä niinku semmoinen Jopen niin kuin, tota, luovuus pääsi mun mielestä jotenkin esiin tai silleen, mutta joo, paljon klassikkokamaa ja sitten on paljon sitä semmoista niin kuin, kun osa siitä semmoista Jope-klassikkokamastakin on niin kuin mulle semmoista, että ei jaksa, ei vaan jaksa. Ja siis niin kuin, siitä terapeuttihommasta mä tykkäsin. Siitä mä tykkään, kun se pariskunta on siellä terapiassa. Se äijä on semmoinen kunnon junttapää, se nainen on semmoinen, että se haluaisi pistää asiat kuntoon. Ja sitten se terapeutti on niinku sen äijän puolella niinku selkeästi koko ajan siinä. Mä en rupea selittää sitä, mutta se pitää itse katsoa. Mutta se oli ihan hauskaa, niinku, että joo, tää on hyvä. Ja sitten tässä oli just tämä, että Jope esittää jotain venäläistä niinku äijää, joka soittelee jotain balalaikkaa jossain ja pyörii jossain ns. Niinku ydinvoimalassa siellä niinku tota, jonain vartijana tai jonain niin kuin tämmöisenä työntekijänä, en tiedä.
Siis mua naurattaa enemmän kuin Ville Lähde Videospace-kanavalla heittää sitä sen spataluska Venäjää. Se on hauskempaa niin kuin tämmöistä venäläisen matkimisviihdettä kuin mitä tässä niin kuin oli. Että en mä tiedä. Vähän semmoinen... Joo. En tiedä mitä odottaa Jope Show Season 4:lta. Se tulee tämän jälkeen. Mä oon jotain kommenttejakin tästä kolmas seasonista laittanut. Pulkkinen on aika samaa kastia tuotannollisesti, mutta häviää sille 100-0. Niin, tai siis tarkoitan sitä, että siis mun mielestä kun mä katson näitä, niin tässä on näitä kaikkia green screenejä tämmöisiä käyttöjä, niin mun mielestä Pulkkisella ja Pulkkinen ja Jope Show, ne on aika semmoisia samaa niin kuin tuntuisia sarjoja. Ne on tullut aika samoihin aikoihin näin. Mutta vittu, Pulkkinen hakkaa kyllä Jope Show ihan 100-0. Siis mun mielestä. Tää on vaan mun mielipide. Pulkkisessa on helvetisti, siis siellä on paljon harvinaisempaa, että tulee niitä semmosia ihan hutisketsejä. Niinku, välillä mä toivoisin, niinku, kun katsoo Jope Showta, niin välillä toivoisin, että siellä olisi niinku, niinku, tulee oikein pitkä pätkä semmosia, just niitä semmosia huonoja juttuja, mistä ei itse välitä yhtään. Jope, noin musiikkinumerot noissa on välillä ihan hyviä, tälleen niinku, näin, mutta niinku, välillä toivoo, että niitä Pulkkisen niinku sitä B- ja C-sketsiosastoon niin tulisi materiaalia, olisi niin tuossa sen tasosta, että en tiedä, mutta no joo. Välillä jopa antikomedia, en tiedä onko tarkoituksella. Niin, en tiedä. Se on hyvä kysymys. Jopen tuntia se voi ollakin ihan silleen, että hei, tämä on ihan vitun tyhmä juttu, tehdään tämä. Lääkäri, Rane ja terapeutti on hauskaa sketsejä. Niin, lääkärin unohdin mainita. Lääkäri on kyllä aina klassikko, kyllä, niin se on ihan hauskaa. Semmoista jorinaa ja hölinää mun mielestä, että sitä on ihan, kun sitä katsoo, niin sitä ei niin rupea vituttaa ikinä. Mä annan Jope Show kausi kolmoselle 5/10. Ja näin. Joo. Sitten mennään vuoteen 2007, siellä on tämmönen elokuva kuin Chicago Massacre, ja tämä kuuluu tähän Future-filmin Dark Label-sarjaan, ja tämähän mä voitin arvonnasta. Videospace-kanavalla mä otin deathmatchin tästä, kun tää tuli jossain Villelle jossain unboxauksessa, niin se huutelin sieltä jonkun toisen katsojan kanssa, huudeltiin, että me keräillään Dark Label-sarjaa ja niin poispäin. Ja sitten mä voitin arvonnassa tämän toisen katsojan kanssa, meillä oli deathmatchi tästä. Ja mä voin sanoa, että mä oikeasti lopetin tämän Dark Labelin keräily. Mä vaan päätin, että vittu, ei enää. Ei enää. Kaikki ne vitun tyttökellarissa ja kaikki nämä helvetin, mitä näitä on, The Tombit ja tämmöiset paskat Deep Fearit, niin mä olisin, ja mikä QM31, mä olisin, että vittu ei enää. Mä karasin kaikki paskat Dark Label-leffat niin kuin tuolta pois. Mä säilytin noin parhaat hyvät, mitä mä, niin kuin, mitkä on edes sen verran huonoja, että ne on hauskoja, ne mä säilytin. Niin kuin tommost, ja tuolla oikeasti Dark Label näissä kokoelmassa, niin tässä on ihan hyvääkin kamaa kyllä se. Mutta siis mä rupesin tätä Chicago Massacrea katsoa, niin mä olisin, että voi vittu, niin kuin, että ei, vittu mun ei tarvi katsoa ihan oikeasti kaikkea paskaa. Ei vaan tarvi katsoa. Ja Richard Speck, Chicago Massacre, mä lopetin tämän keräilyn. Joo, mä siis tähän leffaan se meni. Ja sinänsä harmi, tässä leffassa on Andrew Divoffi. Tässä on tämä Tony Todd, ja siitäkin huolimatta, mä en vittu jaksanut katsoa tätä leffaa loppuun. Eli mä en anna tälle arvosanaa tälle elokuvalle. Tämä siis kertoo jostain tosi tapahtumiin perustuva juttu, missä joku äijä tappaa jotain, niin kuin tämmönen vitun sairas äijä tappaa, pakenee jostain kotikaupungistaan, oikeutta tyyliin, ja sitten se tapaa jossain Chicagossa sitten jonkun tämmöisen nuoren sairaanhoitajan opiskelijan, ja sitten se menee sinne niiden johonkin tämmöiseen asuntolaan ja tappaa sitten niitä sairaanhoitajia siellä, ja sitten Andrew Divoff ja sitten toi Tony Todd näyttelee sitten jotain poliiseja sitten, jotka yrittää saada tämän kiinni. Mua ei vaan kiinnostanut yksinkertaisesti katsoa, että niinku saako ne sitä kiinni? Mua ei vittu kiinnostanut. Mä olin silleen, että mä voin katsoa
paljon, paljon parempia semmoisia niinku B-luokan leffoja, missä on Tony Todd tai Andrew Dimov. Ei mun tarvitse tätä katsoa niidenkään takia, että ne on ollut paljon paremmissakin leffoissa kyllä. Et siis... Ei, siis... Harvemmin tulee näitä semmoisia leffoja, että ei vaan jaksa katsoa. Ja tämä elokuva ei päädy minun kokoelmaan. Tämä menee vaatehuoneeseen pois lähtevien pinkkoihin tonne noin. Siellä vaatehuoneessa. Muista joku taisi jossain kommentoidakin, että mitä sulta löytyy vaatehuoneesta, onko siellä vaatteita vai leffoja. No siellä on jonkun verran leffoja. Mä aina sieltä tasaisin väliajoon, hei vaan tonne. Johonkin kierrätyskeskukseen, tai sitten mä välillä aina live-striimeissä pistän armontapalkintoja ja kaikkea tämmöistä, niin tuommoista niin kuin sitten niin, semmoiseen käyttöön menee noita filmejä, mutta toi ei mä päätin, että niin kuin mä lopetin sen 20th Century Fox Classics, sen niiden valkokantisten slipari-DVD:den keräämisen sen takia, koska mä en enää vittu pystynyt katsoa enää yhtäkään vitun Shirley Temple-elokuvaa. Ja mä olin silleen, että joo, pakko nää nyt on vittu kattoo, ja vittu kun kerää tätä sarjaa, niin pakko nää nyt on vittu kattoo, mutta ei oo vittu pakko. Mä en katso enää yhtäkään Shirley Temple-elokuvaa, se on varma. Joo. Kerkesin kirjoittaa pari kommenttiakin kuitenkin Chicago Massacre-elokuvasta. Pääosan näyttelijä oli rasittava. Oli ihan helvetin rasittava. Siis mä en ostanut sitä niinku yhtään, se on semmoista ärsyttävän paskanäyttely. Tony Todd ja Andrew Dimov ehkä olisivat voineet vähän pelastaa. Ehkä olisivat, mutta en nyt antanut sillekään mahdollista. Sitten mennään vuoteen 2006. Sieltä katselin tämmöisen elokuvan kuin Yo Yo Girl Cop. Ja nyt mun täytyy myöntää tästäkin vähän. Nyt on vähän semmoista ehkä hatarat muistikuvat ehkä tästä. Tässä on päätähtenä J-poppi, eli Japan poppi sensaatio Aya Matsuura. Ja tämä siis kertoo jostain tämmöisestä naisesta, siis japanilaisesta naisesta, joka löytyy Amerikoista. Se on Amerikoissa hilluu jotain siellä ja sitten se saadaan siellä kiinni. Ja sitten se tuodaan Japaniin ja sitten siitä tehdään joku tämmöinen jojo tyttöpoliisi, mikä soluttautuu sitten tämmöiseen kouluun. Ja siellä koulussa on sitten, ne alkaa heti kiusaa tätä, että joo, mikä vittu sä oot ja tämmöstä näin. Ja sitten siellä on joku tämmönen toinen tämmönen vähän nörttityttö, jota kiusataan kanssa. Ja sitten tää on heti silleen, että no niin, kun tää on tämmönen badass muija, se pystyy hakkaamaan kaikkea. Niin se on silleen, että joo, että nyt mennään niin kuin näyttää noille sun kiusaajille, että tää homma ei vetele tälle ja näin. No. Sitten joo, totta kai tässä on kiusaajien tämmöinen niin kuin pääjehu on sitten tässä. Ja sitten tässä on taustalla semmoinen joku juttu, että joku taho niin kuin kerää niin kuin etsii ihmisiä, jotka haluaa tehdä itsemurhapommituksen tai tämmöisen. Tai jotain, että haluaa tehdä itsemurhan. Ja ne rekryää niitä sitten omiin niin kuin tarkoituksensa, että hei, sä haluut niinku rakentaa pommin selkeästi, ja mä en tiedä, mistä tää kyseinen taho saa tämän datansa, mutta niinku, että joo, että sun pitää nyt niinku kerätä, etsii tämmösiä nuoria, että joo, että sä haluut tappaa itses, me tiedetään sun jostain postauksista, nettipostauksista tai jostain vastaavasta tämmöisestä, me tiedetään, että sä haluut pommin niinku tehdä ja näin, niin hei, mie tuota rajoittaa itse tonne ja tonne noin. Ja joku tämmönen juoni tässä oli. Ja sen takia tämä lähetetään sitten, tämä jojo tyttöpoliisi lähetetään sitten undercoveriksi sitten tänne kouluun. Just sen takia, että se voi sitten päästä sen jonkun tahon sitten jäljille sitten, mikä näitä nuoria sitten vähän niin kuin yllyttää sitten jopa itsemurha pommittamaan itseään ja näin. No, sitten seuraa paljon toimintaa, mikä on, tai no, en mä tiedä, ei tässä nyt ihan älyttömästi ollut toimintaa, mutta vähän semmoista, niin kuin, mä olisin ehkä toivonut tältä päänäyttelijältä, vähän, tai niin kuin tältä päähahmolta olisin toivonut enemmän semmoista niin kuin badass muija actionia, mutta sitä ei nyt ihan hirveästi tullut. Elokuvan lopussa kyllä tuleekin. Mä olin itse asiassa muistaakseni ehkä kirjoittanut tonne muistiinpanoihinkin, että elokuvan loppu pelastaa aika paljon siis tätä leffaa, että
tämä on aika tylsää katseltavaa sinne niin kuin, elokuvan loppu niin kuin kohtaukseen, lopputoimintakohtaukseen asti. Se on ihan viihdyttävää settiä, mitä siellä lopussa tulee. Ja näin. Mutta ei, siis mulla on tästä vähän oikeasti hatarat muistikuvat, just sen takia, kun tämä ei ollut kyllä kauhean kiinnostava elokuva. Loppu on hyvä. Siinä on hyvät taistelut kyllä. Ja sitten käy ilmi, että pääpahiskin on totta kai sitten tämmöinen ihan vitun hullu. Ja sitten käy ilmi jo vielä sille, että se siellä koulussa se yksi kiusaaja muija, niin se on totta kai sitten tämän pääpahiksen joku tämmöinen niin kuin kätyri sitten. Ja se, niille tulee sitten kissatappelu siinä sitten elokuvan loppuvaiheella ja näin. Mutta tämä on niin kuin tietynlaisen elokuvan ystäville. Mä odotin vähän semmoista niin kuin enemmän Tokyo Gore Police-meininkiä, mutta ei tää kyllä päässyt lähellekään sitä. Että tässä nyt tämmöinen lyhkäinen arvostelu tästä elokuvasta. Odotin otsikon perusteella ihan erilaista leffaa. Mä odotin paljon crazympää elokuvaa, mitä tämä sitten tarjosi oikeasti. Että ei tämä nyt kyllä niin kuin, ei nyt ihan kyllä puhtailla papereilla päässyt meikäläisen niin kuin käsittelystä tämä elokuva. En osannut odottaa, että käsitellään näinkin vakavaa aihetta. Joo, tässä on niinku tämä itsemurha juttu. Se pisti niinku mua mietityttää tässä, että silleen, että kun mä odotin vähän sellaista enemmän wacky elokuvaa, ja onhan tää nyt, hei, jos leffan nimi on Yo-Yo Girl Cop, niin et sä varmaan odota niinku elokuvaa, missä aletaan niinku syvällisemmin tarkastelemaan niinku itsemurhaa ja kaikkea, miettimään kaikkia näitä tämmösiä niinku syvällisemmin tätä aihetta ja näin. Se vähän yllätti kyllä meikäläisen. Joo. Ja mä olen kirjoittanut tuonne, että loppu paranee. Loppukohtaus on ihan oikeasti hyvää actionia, mutta mä en voi antaa tälle arvosanaksi enempää kuin 5/10. Mä meinasin antaa tälle 4/10, koska tää ei ole läpeensä huono, mutta loppu pelasti. Loppu antoi lisäpisteet. From the producer of Battle Royale at the director of Battle Royale 2. No, Battle Royale 2 on ihan vitun paska leffa, että jos siitä lähdetään. Battle Royale 1, se on helvetin hyvä leffa. Sitten pari elokuvaa olisi vielä jäljellä ja sitten me menemme vuoteen 1985. Kurt Russell elokuvaan Viimeinen puhelu ja minä katselin sen tältä Nordic Videon VHS-kasetilta, ai kyllä. Oli kuva kasettin nauha oli säilynyt ihan hyvänä ja oli oikein tunnelmallista katsella tuolla makuuhuoneessa. Alkukesäisenä yönä, tai onko se ollut tuossa loppu-toukokuuta, kun mä oon tämän katsonut. Mutta joo, Orionin leffa, mä aika luulin, että tää olisi ollut joku ihan TV-elokuva, mutta ilmeisesti tämä on siis Orionin levittämä elokuva. Ja tosiaan tässä on Kurt Russellin lisäksi tämä Marielle Hemingway. Ja se on kyllä aina ollut vähän semmoinen nainen, että ei oikein mun mieleen silleen, niin kuin ulkonäöllisesti ja näin. Mutta eikä se kyllä, täytyy sanoa tästä Marielle Hemingwaystä, että ei se kyllä mun mielestä mitenkään kauhean hyvin tässä näytellytkään. Tai se on semmoinen niin kuin mitään sanomaton näyttelijä. Jos pitäisi miehistä valita samanlainen, semmoinen, että se ei niinku, niin oikein niinku mitään sanomaton. Niin ei tullut äkkiseltään ketään mieleen, mutta ihan varmasti tulee joku mieleen. Joku Cuba Gooding Jr. Se on semmoinen, niinku, että se on mulle ihan sama, onko se siinä leffassa vai ei. Niinku, että se ei häiritse mua mitenkään. Mutta se ei niinku aiheuta missä mitään semmoista innokkuutta. Ei, tässä on Cuba Gooding Jr. tässä leffassa. Siinä on hyvä esimerkki. Ja Marielle Hemingway on naisnäyttelijästä kyllä semmoinen, joka on niinku, ei mulle semmoista ihan harmaata melkein vaan. Mutta tosiaan joo, Sistelinjen, lukee ruotsiksi tuossa vielä, tosi siisti. Mutta elokuva kertoo siis, Kurt Russell näyttelee tämmöistä toimittajaa tuolla Floridassa, tai sitten Miamissa, kun nää sitten on
se tutkii tämmöistä murhaa sitten, tai tämmöistä murhien sarjaa. Eli tämmöinen sarjamurhaaja alkaa sitten murhaamaan ihmisiä, ja sitten tämä niinku reportoi Kurt Russell sitten näistä murhista, ja sitten se murhaaja haluaa niinku itselleen julkisuutta sitten myöskin näiden murhien lisäksi, ja on silleen niinku näistä murhista haluaa julkisuutta. Ja se sitten alkaa niinku soittelemaan Kurt Russellille ja kertomaan kaikkia juttuja, että joo, hei, halusit sä kuulla tän ja tällaista ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten erinäiset ihmiset alkaa niinku lähestymään Kurt Russellia tässä elokuvassa, että joo, että hei, mä muuten saatan tietää tästä murhaajasta jotain. Ja sitten Kurt Russell menee tapaamaan just jotain äijää silleen, joo joo, ja yrittää saada siltä vähän niinku tietoja ja ulos. Ja sitten Kurt Russell tajuaa myöhemmin, että ei saatana, se oli se murhaaja, että mitä perkelettä. Ja sitten tämä murhaaja sitten jossain vaiheessa suivaantuu tälle Kurt Russellille, kun tämä Kurt Russell ei sitten tanssikaan ihan sen pillin mukaan ja näin. Ja sitten se yrittää vähän sen tyttöystävää, tämä Marielle Hemingwaytä, niin yrittää sitten vähän murhata ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja sitten tämä elokuva, niin kuin, no ei ihan viimeinen loppuhuipennus, mutta niin kuin toisiksi viimeinen niin kuin loppuhuipennus, niin on tuolla sitten siellä niin kuin Evergladesilla, eli siellä suistoalueella ne pyörii sitten siellä jossain soilla ja tämmöisillä. Joo, ja hyvin keskinkertainen tämmöinen thrillerielokuva, sanotaanko näin. Mä säilytän tämän sen takia hyllyssä, koska tässä on Kurt Russell, ei mitään muuta syytä kyllä ollut siihen, että jos sä haluat tunti 40 minuuttia käyttää sun illasta siihen, että sä katsot Kurt Russell thrillerin, niin vois sen varmaan ehkä huonomminkin kai käyttää, en mä tiedä, mutta kuitenkin en mä suosittele tätä nyt mitenkään. Ehkä Kurt Russell-faneille. Kurt Russell-faneille mä voin suositella, että kattokaa tää läpi, mutta siis hyvin, niin varmasti kun mä kuvailin tätä juontakin teille, niin varmasti saitte kiinni jo tästä, että minkälainen leffa tää hyvin todennäköisesti on. Mutta ainakin VHS:ltä katsottuna tää oli ihan silleen niin tunnelmallinenkin kyllä paikka paikoin. Ja näin, mutta ei mulla nyt niinku silleen, tätä ei tarvitse ihan heti katsoa kyllä uudestaan, sanotaanko vaikka näin, mutta joo. Olihan tässä niin, ketäs tässä oli muita? Richard Jordan ja Richard Mathur oli kanssa, joo. Sitten tässä oli tää, tässä on Lalo Schifrinin musiikit. Mikä tässä oli nyt se yksi äijä, mä en muista taas sen yhden nimeen. Oliko tässä Andy Garcia? Mä saatan muistaa nimenkin ihan väärin, mutta ihan sama kuitenkin, joo. En sano sen enempää. 5/10 annan tälle arvosanaksi. En sen enempää. Sitten menemme tämän videon viimeiseen elokuvaan, minkä katselin itse asiassa eilen. Eli tästä on nyt niinku tämmöiset tuoreetkin muistikuvat oikein sitten. Ja tämä elokuva on vuodelta 1974. Ja tämän ohjauksesta on vastannut ranskalainen ohjaaja Jean Rollin, ja tämä on totta kai Demoniacs, eli ilmeisesti myös Devilish Virgins nimellä kaiketi jossain julkaistu, en tiedä, tai tuolla vaan täällä takakannassa vaan lukee Devilish Virgins, eli tämä on siis tämmöinen belgialainen kautta ranskalainen elokuva. No, ne, ketkä tuntee Jean Rollinin työtä, niin ne tuntee Jean Rollinin työtä. Ja silloin, kun mä unboxasin tämän, ja by the way, tämä on muuten sitten 4K, niin mulla on se kortti tästä, se infokortti, se on tuolla hyllyssä. Mutta tämä on indikaattori 4K, ja oli oikein hyvä kuva. Tuossa itse asiassa live-chatissa, tuossa Videospacein live-streamissäkin multa kyseltiin, joku mainitsi, että tämän katselin, että oliko hyvä kuva, niin mä sanoin, että no, kyllä, tuossa mun mielestä hyvä kuva oli niin kuin ikäisekseen elokuvaksi kyllä. Että mun mielestä, tämä on nyt vaan mun mielipide, mutta mun mielestä ihan hyvin restauroitu ja näin. Mutta tosiaan, ne ketkä tuntee Jean Rollinin töitä, niin tietää, että tissejä, seksiä, kaikkea tämmöistä muuta
sliisiä, väkivaltaista settiä on varmasti luvassa. Ja mä sanoin silloin unboxauksessa, että mä en tiedä, onko mä kattonut yhtään John Rollinin leffaa, mutta oonhan mä. Living Dead Girl, sehän on John Rollinin leffa. Ja mun piti oikein tarkistaa, kun mä rupesin miettiä, että hetkonen, onko se muuten John Rollinin leffa? Niin kävin katsomassa tuosta hyllytä, oli se, että no tämän mä olen nähnyt ainakin. Nyt mä olen nähnyt ainakin kaksi John Rollinin leffaa. No mutta mistä Demoniacs kertoo, Demoniacs. Eli kyseessä on tämmönen vähän omalla tavallaan tämmösen niin kuin, sanotaan seksuaalisen ja väkivaltaisen elokuvan lisäksi vähän tämmönen ehkä omalla tavallaan taiteellinenkin elokuva, mutta viihdyttävä sellainen. Elokuva kertoo tämmöistä shipwreckereistä, eli tämmöisistä tyypeistä, jotka ohjastaa laivoja karille tarkoituksellisesti tämmöistä niin kuin väärien niin kuin valojen niin kuin avustuksella, eli tämmöisiä niin kuin feikki, yrittää vähän niin kuin tekeytyä niin kuin joskus feikki majakaksi tai jotain, mutta kuitenkin ajattaa niin kuin laivoja karille. Ja tämä ilmeisesti sijoittuu tämä leffa johonkin 1700-luvun loppupuolelle tai 1800-luvun alkuun, jotain johonkin sinne, kun vielä ihmiset ajeli tuollaisilla purjen laivoilla. No, joka tapauksessa tähän shipwrecker-porukkaan kuuluu tämmöinen kapteeni, eli il capitaine, ja sitten kaksi tämmöistä äijää, mä en muista niiden nimiä, ja sitten yksi tämmöinen Tina-niminen nainen, jota näytteli toi, mä en muista, Joel Coeur, joo. Niin nämä muodostaa tämmöisen neljän henkilön sadistisen porukan, jotka käy sitten näitä laivan hylkyjä, kun on itse ohjannut ne karille, niin ne käy niitä laivan hylkyjä sitten luuttaamassa ja hakemassa kaikki arvotavarat ja näin. No, sitten eräänä iltana, kun ne menee sinne luuttailemaan laivan tavaroita, niin ne huomaa, että siellä on kaksi tämmöistä nuorta naista yöpuvuissa haaksirikkoutunut sitten sieltä laivasta. Ja ne sitten vaan päättää, että hei, no, raiskataan noin ja tapetaan noin ja tällaista näin. No, ne sitten raiskaa sitten kimpassa, ja tämä nainenkin osallistuu sitten, joka tässä kansikuvassakin on tämä Tina, niin hän on tämmöinen sadistinen muija, joka sitten kanssa tykkää tämmöistä erittäin sadistisesta actionista. Ja no, niin kuin sanoin, ne raiskaa ne sitten ja hakkaa ne, ja ne luulee sitten, että ne on niinku tappanut ne, hakannut jollain kivillä päähän ja tämmöistä näin. Sitten ne menee ryyppäämään johonkin baariin, tämmöiseen niinku, no siis niin, ei salulaksi nyt voi kutsua, mutta siis baariin menee kuitenkin. Ja sitten tämä kapteeni, hän oman tunnen tuskissaan alkaa näkemään sitten näitä naisia siellä baarissa kuoleena, nämä kaksi nuorta naista, sitten kenet ne on raiskanut ja tappanut. Ja, tai ne ei ne ole tappanut, se vaan luulee, että se on tappanut ne, tai että ne on tappanut. No, sitten ne lähtee niin kuin tarkastamaan sinne, niin kuin, siellä on joku tämmöinen laivojen hylkyjen tämmöinen joku hautausmaa, ja sitten se menee tarkastaa sinne, että joo, onko ne muijat täällä, ja sitten ne jahtaa niitä, ja sitten nämä naiset, ne päätyy niin kuin paholaisen luokse. Tässä tämä leffa menee vähän kummalliseksi. Ne päätyy johonkin metsään, johonkin raunioille paholaisen luokse, ja sitten tämä paholainen, siirtää omat voimansa näihin naisiin, että nämä naiset voi kostaa näille heidän niin kuin raiskaajilleen ja niin edespäin. Ja se, miten se tapahtuu, että se paholainen siirtää itsensä sitten näihin naisiin, on se, tai oman voimansa näihin naisiin, on se, että no, ne harrastaa seksiä. Joo, okei. No sitten näillä naisilla on aamun koittoon asti aikaa sitten käydä kostamassa niin kuin näille shipwreckereille. No, sanotaan nyt näin, että tässä tulee sitten kaiken maailman mutkia matkaan. En jaksa nyt alkaa yksityiskohtia käymään tässä läpi, mutta tulee kaiken maailman mutkia matkaan. Ja sitten elokuvan loppu huipentuu sitten siihen, että nämä shipwreckerit sitovat nämä kaksi nuorta naista, kun he ovat menettäneet nämä saatanan voimat sitten. Että he eivät voi enää käyttää sitten niitä saatana voimia, niin sitoo ne semmoiseen laivan hylkyyn ja odottaa sitä niin kuin nousuvettä, että ne hukkuu sitten sinne. Ja totta kai tässä elokuvan loppukohtauksessa on sitten silleen just, että
kun ne on sitonut ne naiset silleen, niin kuin, että joo, nyt me tapetaan teidät, että vittu, te ette enää niin kuin, nouse kummittelemaan niin kuin, ja kiusaamaan meitä, niin sitten kun ne on sitonut siihen laivan hylkyyn ja odottaa sitä nousuvettä, niin sitten ne on silleen, että no niin, käytetään heitä hyväksi vielä kerran, ja sitten ne menee taas raiskaamaan ne, ja sitten joo, ei se nyt hauskaa ole, mutta siis tämä mua vaan jotenkin naurattaa selittää tätä koko systeemiä, tämä on niin absurdi. Mutta sitten tämä nainen tässä, tämä Tina, joka kuuluu näihin shipwreckereihin, niin hän alkaa sitten raivokkaasti masturboimaan siinä rannalla, kun hän katselee tätä raiskaustoimintaa. Näin, joo. No, sanotaanko, että elokuvalle ei ole mikään kamalan onnellinen loppu kenenkään osalta, että tämä päättyy silleen hyvin traagisesti kyllä tämä leffa. Mutta sanotaan, että kaikessa tämmöisessä niljakkuudessaan ja sliisiydessään, niin tämä on kyllä hyvin toteutettu kyllä mun mielestä. Ja tämä oli ihan, tämä oli mun mielestä hyvä elokuva kyllä. Mä tykkäsin kyllä tästä. Toki mä katoin tästä ton Export Cutin, ja itse asiassa oli hemmetin hyvä, että tässä, siis kun tässä oli kolme eri versiota tästä elokuvasta, oli Theatrical Cut, Export Cut, ja sitten oli, en muista mikä se oli se Jenkki-version nimi, se oli jotenkin uudelleen nimetty. Joo, tämän leffalla on kyllä aika monta nimeä, riippuu missä päin maailmaa tämän on katsonut, mutta siinä Jenkki-versio oli lyhkäsempi. Tai se oli se kaikista lyhyin, ja sillä oli joku eri nimi. Mutta siinä oli selitetty mun mielestä, tai kun siinä sai valita sen, että minkä katin katsoi, niin siinä oli selitetty, niin kun teksti oli alhaalla, että okei, että mitä tämä meinaa, että kun mä katson Export Cutin. No mä katson Export Cutin, koska se oli pisin. Ja se erosi sillä, että siinä oli kaksi niin kuin pitkää semmoista niin kuin seksikohtausta, tai semmoista niin kuin pehmo-seksikohtausta. Niin. Et ilmeisesti ihan kauheasti ei ollut eroa, mutta mitä tämä kestää? Tämä pisin versio oli 100 minuuttia, toiseksi pisin versio oli 109 minuuttia, että siis on minuutti leikattu, ja tämä jenkkiversio oli 86 minuuttia. Eli jos nyt oikein muistan, niin 14 minuuttia menee niihin kahteen seksikohtaukseen, mitkä on sitten jätetty tähän niin kuin Export Cutiin. Joo. Mut joo, oli aikamoinen raidi niin sanotusti kuitenkin tämäkin kyseinen elokuva, mutta suosittelen kyllä tämän kaltaisen elokuvan ystäville ehdottomasti tätä. Ja katsotaan, mulla oli täällä kommenttejakin vielä. Kapteenin näyttelijä on hyvä, sopii filmiin. Joo, mä tykkäsin Ilkka Pitäänistä, se oli kyllä hyvä se näyttelijä, se veti semmoisen todella hyvän kiihkeen rooli. Kauhean paljon tissejä ja alastomuutta, myös pari seksikohtausta. No joo, yllättävää. Joo. Vähän pettyin leffan loppupuolella, muijat olisi voinut muuttua vaikka zombeiksi. Joo, mä vähän pettyin siinä mielessä, että niinku mä olisin oottanut, että nämä kaksi naista, keitä on sitten kaltoin kohdeltu ja kenet on häpäisty, niin mä olisin oottanut, kun ne saa niitä saatanan voimia ja tälleen, niin ne olisi voinut oikeasti niinku muuttua vaikka joskus semmoisiksi. Jos mä olisin saanut päättää, niin tää leffa olisi mennyt silleen, että siinä alkukohtauksessa, kun nämä shipwreckerit löytää nämä kaksi muijaa, niin ne olisi raiskannut ne ja sitten vaikka tappanut ne. Ja ne olisi sitten niin kuin noussut ylös kuolleista jotenkin semmoisena vähän niin kuin matoisina semmoisena merizombeina tai semmoisena olisi sitten alkanut niin kuin lahtaamaan näitä raiskaajia ja varakaita. Mun mielestä se olisi toiminut ehkä hyvin, mutta kyllä tää tälleenkin toimi ihan ok. Joel Courier on kuuma. Se on kyllä hyvännäköinen nainen, kiinnitin huomiota tässä elokuvan aikana. Ja varmaan 50% tämän elokuvan niin kuin, ajasta mitä, tai screen timeista, mitä tällä Joel Courierillä on, niin se on alasti tai vähintäänkin rinnat paljaana. Mutta joo, täytyykin pitkästä aikaa katsoa toi The Living Dead Girl, koska en ole pitkään aikaa sitä kattonut, ja se on kuitenkin John Rollin leffa. Ja tämä oli kyllä just semmoista, niin kuin, tämä oli just semmoista hyvää sliisiä settiä, mitä mä vähän niin kuin kaipasinkin pitkästä aikaa. Että ei näitä tämmöisiä leffoja jaksa välttämättä ihan niin kuin vaikka 7 iltaa putkeen katsoa, mutta siis
aina silloin tällöin 1-2, niin mun mielestä toimii oikein hyvin kyllä. Ja kyllä tämä, niin kun, jos tämä tarinan kerronnallisesti nyt ei ollut mikään ihme supersuoritus, niin kyllä tässä oli semmoista tietynlaista niin kun, ihan laadukasta tämmöistä niin kun B- tai roska-elokuvan tekemistä kyllä mä tykkäsin, että tässä on selkeästi lähtenyt niin kuin John Rullin tekemään ihan kunnon elokuvaa, ainakin niin kuin omalla visiollaan ja näin. Mutta tota. Ja tässä oli, tässä oikein tuo vihossa luki, että käytetty tämmöistä vähän niin kuin mustavalko-elokuvien tyyppistä musiikkia, semmoista, mitä saattaa soida mustavalko-elokuvissa, niin sen tyylistä musiikkia. Kiinnitin sitten huomiota elokuvan aikana, niin oli se, että totta, muuten tässä on hyvin semmoinen niin kuin vanhanaikainen tyyli. Ja sitten no niin, tervehdys täältä meikäläisen kotiluolasta. Hei, kävi eilen tuossa illalla, kun kuvasin tätä videota, niin kävi taas tämmönen klassinen moka, että mulla pääsi akku loppumaan. Mä ajattelin, että mä kerkeen just tehdä ton videon loppuun ennen kuin akku pääsee loppumaan, mutta se juman kautta en kerännyt klousaamaan sitten sitä videota. Mutta ei mulla ollut mitään muuta oikeastaan lisättävää. Mulla ajattelin, että klousaan nyt sen niin kuin demoniaks-arvostelun tässä ja sitten ton, tämän videon kokonaisuudessaan. Eli siis demoniaks kaiken kaikkiaan oli mun mielestä hyvä ja hauska elokuva. Ei siinä mitään. Ja siis niin kuin, tai no, hauska ja hauska, mutta ymmärrätte varmaan pointin. Mä annan sille 7/10 arvosanaksi, eli kaikki nämä elokuvat ja sarjat, mitä käsiteltiin tällä videolla, niin se sai korkeimman arvosanan, että se elokuva tarjoaa kyllä juuri sitä, mitä niin kuin tommoselta elokuvalta voi odottaa. Ja ei mulla oikeastaan mitään muuta, että mä toivottelen teille hyvää päivän jatkoa ja viikon jatkoa, ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Kiitos ja näkemiin!